Tänään meillä on mielenkiintoinen aihe pallo hallussa tässä videossa ja keskustelemassa on meikäläinen allekirjoittanut eli Jari Laru ja sitten ehkä aika monen oululaisen tuntema Tomi Kaismo. Keskustella liikunnasta, urheilusta sekä eräästä ehkä monelle tutusta Oulun suurhankkeesta eli OTC-stadionista. Tervetuloa Tomi Kaismo tänne keskustelemaan. Kiitos. Ja tuossahan on tuommoinen otsikko kuin pallo hallussa ja se on vähän semmoinen aavistuksen humoristinen otsikko. Se tuli siitä, kun teikäläinen muutama päivä sitten laittoi tämmöisen pallonpommotteluvideon tuonne Instagramiin. Ja se oli semmoinen, miten se sanotaan, huumorikärki eellä tehty juttu. Joo, voi sanoa, että ei ollut pallon pomputtelu, vaan yritys pomputella. Ja huonosti. ei ihan onnistunut. ihan ei onnistunut, mutta se ei haittaa mitään, kun se toiset huolehtii sitä pallon varsinaisesta pomputtelusta. Niin miksi olet tämmöinen urheilumesenaatti? No, me ollaan oltu yritykseni kautta niin tosi pitkään yhteistyökumppanina aika monessakin lajissa. Ja jalkapallossa varmaan 15 vuotta. Ja monta kertaa oli mielessä, että pitäisi silloiselle toimitusjohtaja Meriläisen Juhalle sanoa, että voitaisiin olla vähän niin kuin enemmänkin. Sitten se kerran Juhon kanssa ihan vahingossa tultiin tuossa liikuntakeskuksessa hukassa tultiin vastakkain. Ja toinen oli menossa pukukoppiin ja toinen lähdössä treenaamaan ja aikataulut vähän sitten oli tiukat siinä, mutta sovittiin sitten, että nähdään ja nähtiin muutaman päivän päästä torilla siinä kaavilla ja aika pian sen jälkeen päädyttiin siihen, että me otetaan osake Anttiin ja tullaan omistajaksi AC Ouluun. Ja siitä asti ollaan oltu enemmän ja enemmän mukana. Ja tämä pari muuta lajia, niin kyllä nekin on ollut mulla pitkään mielessä, että olisi kiva olla niissä matkassa. Ja ne nyt tänä vuonna tuli kumpikin aika lyhyellä syklillä. No, Kurttila Sami, joka on tällä hetkellä tuossa kiskoon ja tulevalla kaudella AC Ouluun toivottavasti tulevallakin kaudella valmentaja sitten, niin Samin kanssa armeijassa aikanaan tavattiin. Ja ollaan pidetty siitä lähtien yhteyttä ja jeesattu toisiamme aina, kun on sille ollut paikka ja kuunneltu ja todistu hyvinkin paljon, että on niitä ainoita armeijakavereita, joka on jäänyt niin pysyvästi sillä säännöllisesti kaveriksi. Joo, ja ei ole ihan vähäinen lentopallo viestämään tekeläisen armeijakaveri, että aikamoinen CV on. Aika monta mestaruutta löytynyt Sami plakkarista ja vähän pidemmällekin päässyt Euroopassa. Suomalaisten joukkueiden peräsimessä Valepassa muun muassa. No, tuohon selvä linkki, että kun siellä on armeijan tuvassa jo vähän maalailtu, että jonakin päivänä tämmöinen Oulu nostetaan lentopallokartalle, mutta no miten koripallo? No, koripallo on ollut aina kiinnostava laji myös mulle ja Koripalloliiton puheenjohtaja Timo Elo on sitten mun pitkäaikainen tuttu myös lähes 20 vuoden ajalta. Että aina kun Timon kanssa nähdään muissa merkeissä, niin jutellaan sitten myös koripallosta ja Timollekin aikanaan sanoi, että olisi kiva tulla tuohon mukaan ja hän tutustutti sitten mua oululaisiin koripallotoimijoihin ja sitä kautta. Ensin kokeiltiin yhtä kuviota, joka ei sitten lähtenyt toimimaan ja vaiherikas vuosi, niin mitä tapahtui tuossa oululaisessa koripallossa, niin tuli toisenlainen viritys sitten, joka sitten alkuvuodesta pistettiin kasaan. Sitten tuo huippu-urheilu, onko nämä 3 urheilujoukkuetta, mitä Tekeläisellä on, niin voidaanko ne laskea huippu-urheiluksi? No, pelataan Suomen pääsarja jalkapallossa ja sitten koripallossa ja lentopallossa, niin toiseksi korkeinta tavoite nostaa kumpikin seura tässä lähitulevaisuudessa pääsarjoihin, niin kyllä ne huippu-urheiluksi lasketaan silloin. Miten nyt kun huippu-urheilun näkökulmasta tarkastellaan ja toteutuu tämä stadionhanke, niin vaikuttaako se jotenkin merkittävästi sitten futiksen osalta tässä huippu-urheilussa, että olosuhteiden paraneminen, johtaako se vääjäämättä sitten parempaan lopputulokseen myös? No, sitä totta kai siihen pyritään, että meillä kaikki pelaajat on ammattilaisia, eli jotkut saattaa opiskella siinä sivussa vielä, mutta että ammattimaisesti treenaavat ja tietenkin kun tuommoiset olosuhteet paranee ja saadaan tuo stadion viimein toteutettua, niin on sillä hirveä vetovoimatekijä. Sitä kysyy
sopimusneuvotteluvaiheessa kaikki agentit, kaikki pelaajat kysyivät, että mikä sen tilanne on ja onko se tulossa. Ja nyt kun se alkoi konkretisoitumaan niin viime kauden jälkeen, niin kun alkoi näkemään, että se ollaan hyvin lähellä sitä, niin se huomasi heti sopimuksia tehdessä, että me saatiin paljon paremmin pelaajia mitä aiempina vuosina. Tänne tähän tärkeimpään, pyhimpään, eli oululaisiin suurhankkeisiin. Tässä kun on katsonut kuntapäättäjänä tätä asetelmaa Oulussa, niin kansalaisilla on osittain vähän niin kuin laskenut semmoinen, tai on kadonnut usko, että mikään oikein toteutuu. Ja tämä stadionihan ei siinä tee poikkeusta, eli aika suuri yllättyneiden joukko oli, kun se nyt sitten lopulta sai Palloliitolta avustusta ja sivistys- ja kulttuuripalveluita ja muuta, tämä lähti liikkeelle, niin onko teikäläisellä sellainen havainto, että suurhankkeet on vähän niin kuin, että niitä pidetään vähän niin kuin joulupukin juttuina? No en sanoisi joulupukin juttuna, mutta ei ne helppoja ole. Kyllä niin se vaatii ihan, voi sanoa, että aika pitkää kärsivällisyyttä ja moni on kysynyt, että onko mennyt usko loppua koskaan. Olen vastannut, että ei vaan on loppunut ja monta kertaa. Tai aina on vaan kaivettu se sieltä ylös, että aika pitkä prosessi tämäkin pistettiin vireille yli 5 vuotta sitten ja kohta 4,5 vuotta sitten suunnitteluvarauksella tultiin sillä julkisuuteen. Eli nyt ollaan siinä pisteessä, että tuolla touko-kesäkuulla niin päästään aloittamaan rakentaminen, niin on edelleenkin jotenkin epätodellinen olo. Että. Sitten tuli näitä valituksia, että niistäkin voisi vaikka kuinka paljon tässä räntätä, mutta me puhuttiin tuossa, että on syytä myöskin katsoa tulevaisuuteen. Niin, mennään mieluummin eteenpäin kuin taaksepäin. Niin. Mitä tuossa ihan ensimmäisessä kerroksessa, kun ihminen kävelee sisään, niin mitä sieltä tulee vastaan? No ihan kun tullaan sisään, niin siinä on tietenkin aulatilat ja sitten siitä päästään pukuhuonetiloihin ja sitten myös pelaajakäytävä johtaa sinne stadionille sitten. Että siinä on pari liiketilaa ja niiden osalta niin varmaan Ase-Oulu fanimyymällä tulee siihen alatasanteen ekakerrokseen sitten. Mutta siinä on useita koppeja, siinä on kansainväliset pelien vaatimukset täyttävät niin isoimmat kopit koti- ja vierasjoukkueelle ja tietenkin Veikkausliiga-olosuhteet täyttävät. Sitten on pienempiä, joita voidaan vuokrata alueen seuroille niin sanotusti kotipesäksi. Joo, se oli tosi kiva, mitä tuossa keskusteltiin, että no, tulee pukukoppeja pienemmille seuroille, mutta sitten myös toimistotiloja toiseen kerrokseen. Eikö ollut Kyllä. näin? Joo, toiseen kerrokseen tulee toimistotilaa. Muun muassa Palloliitto on osoittanut kiinnostusta siirtää heidän tiloja sitten tulla vuokralle tuohon ja vastaavasti Ase-Oulu ja useita muita alueen seuroja on ilmoittanut ennakkokiinnostuksen siihen, että on sitten tässä keskittymässä. Tässä on yhteensä stadionin nurmi mukaan luettuna niin 5,5 jalkapallokentällistä sitten Heinäpäässä, eli 2 kappaletta halleja, kaupunginhalli, eli Heinäpään jalkapallohalli, Kananmasala, joka on Ase-Oulu ja OLS-halli, lämmitettävä tekonurmi, stadionin nurmi ja sitten tuonne stadionilta sinne tehtaille päin, niihin entisille luonnonnurmille tilalle tulee 1,5 vielä sitten, eli 1 täyskokoinen tekonurmi ja 1 puolikas. Eli siinä kyllä tulee todella paljon tilaa. No ei taida olla montaa vastaavaa. Se hyvinvointi- ja kulttuurilautakunta Hykuli päätti hankkia kaupungin rahoituksella vuoroja. Niin mitä se tarkoittaa sitten? Mutta kaupungin osalta niin se tarkoittaa sitä, että kun kaupungin ei tarvitse itse investoida tekonormiin, niiden lämmitykseen, nurmen vaihtoon tai muuhun vastaavaa tai ylläpitämiseen, siivoukseen ja muuhun. He pystyvät sitten ostamaan tuosta vuoroja tai he käsittääkseni vuorojakoperiaatteella myyvät sitten eteenpäin ihan samalla tavalla, mitä vaikkapa Heinäpää palloiluhallista tai siitä Heinäpää lämmitettävältä tekonormeilta. Eli samalla tavalla kuin kaupunki myy niitä tarjoaa eteenpäin sitten alle 18-vuotiaille maksuttomana ja sitten siitä ylöspäin oleville tiettyä korvausta vastaan, niin ne pystyy noita myymään. Eli esimerkiksi jos ajatellaan sitä lämmitettävää tekonurmia, niin siitäkin saatavat kustannukset ei kyllä kata niitä kuluja, mutta se on osa sitä kaupungin palvelua, mistä puhuttiin tuossa aluksi. No, joo, ja sitten se, että tästä tulee yhteinen stadion, ei pelkästään OTC-stadion AC Oululle, vaan kaikkien OTC-stadion. Niin, tämä on ollut alusta asti se tavoite, että sinne pääsee myös ne juniorit juoksee sinne stadionin nurmelle ja näkee
minkälaista se on juosta sinne. Kyllä se varmaan motivoi sitten toivon mukaan treenaamaan. Ja nyt tässä onkin sitten tämmöinen kimurantti dia, tämä kuinka OTC-stadion tukee liikuntalain tavoitteita. Tuolla tuo huippu-urheilu 6, se on selvä, että se tukee sitä, mutta nyt kun katsoo sitä, että hyvinvointi- ja kulttuurilautakunta sijoittaa tähän myös rahaa, että lapset ja nuoret pääsee tänne ja muut toimijat, niin täyttääkö se nämä kaikki suurin piirtein tämän liikuntalain tavoitteet sitten tuo OTC-stadion? Mä tässä just katson tuolta toiselta näytöltä, joka on vähän pieni tässä, mitä on, niin just katson noita kohtia, niin kyllä tämä niin näyttää siltä, että kyllä tämä kaikki täyttää. Että kyllähän se parantaa tuota väestön hyvinvointia ja terveyttä, kun saadaan lapset, nuoret ja ikäihmiset liikkumaan ja kaikki sitä väliltä ja myös sitten lasten ja nuorten kasvua ja kehitystä. Joo, se on ihan fakta, että lapsia ja nuoria pitäisi saada enemmän liikkumaan. Että eriarvoisuuden vähentäminen liikunnassa sekä kestävää kehitystä, tietenkin eriarvoisuutta me ollaan mukana tämmöisissä jutuissa, jossa ollaan lahjoitettu niin tämmöisiä futiskouluja kesäaikaa esimerkiksi ja otettu sinne, meidän pelaajat tulee sinne opettamaan, tarjotaan ruoka siellä päivän aikana ja sinne mahtuu noin 100 lasta ja nuorta ja ollaan priorisoitu sitä, että ne, jotka eivät muuten pystyisi harrastamaan, niin saa semmoisen mahdollisuuden. Me halutaan myös lisätä tämä nyt kaikkiin lajeihin, eli niin, että jatkossa tämmöisiä ohjattuja kouluja tulee sitten loma-aikoina niin jalkapalloon, koripalloon kuin lentopalloon. Eli kannetaan sitä kautta yhteiskuntavastuuta ja nimenomaan niille, jotka ei muuten niitä elämyksiä välttämättä saisi. Kimmingin keikkopajat on järjestänyt erityisryhmille tätä jääurheilua, niin onko teillä sen toimintaa? No jääurheilua ei, mutta tähän pystytään sitten varmasti myös tämmöistä tekemään, että tässä on kovasti ideoitu ja kaikki vinkit otetaan vastaan, että tuo oli hyvä kun mainitsit, niin että myös erityisryhmille, niin kyllä me mielellään katsotaan niitäkin, että jos tuossa ollaan nyt yhteistyötä tehty, julkistettiin eilen Vuolen opiston kanssa merkittävä yhteistyö, siinä saa aika paljon lapsia ja nuoria ja sitten oli ikäihmisillekin, niin meidän pelaajaa käy siinä lasten ja nuorten tilaisuuksissa ja katsotaan saadaanko vaikka jopa sinne joku meidän pelaajista tai valmentajista niin vähän pysyvämminkin sen viikon ajaksi kootsaamaan. Miten tuo stadionin käyttö sitten muihin tarkoituksiin, pystyykö siinä järjestämään tapahtumia ja tämmöisiä? Pystyy järjestämään esimerkiksi konsertteja, me ollaan laskettu se, että siihen Oulun kokoisessa kaupungissa ja Oulun tarjonnan suhteen, mitä on tapahtumia, niin pari kappaletta vuoteen pystyisi konsertteja siinä laittaa. Festarit on aika täynnä niin sanotusti, eli siellä on Kuusisaaressa Kuustokit ja Suomi-popit, ja ne siellä varmasti pysyy. Tämä on liian pieni heille kummallekin, mutta tämmöisiä päivän mittaisia keikkoja Suomen eturivien artisteilta pystytään siinä järjestämään. Sitten viimeisenä kysymyksenä juttuna, kun tämä Eko 2026 tulee, niin onko stadion valmis tuohon vuoteen ja voiko siellä kulttuuripääkaupunki järjestää jotakin toimintaa? No voisi sanoa, että aika ihmeitä pitää nyt vielä tapahtua, että stadion ei olisi valmis. Eli puhutaan, että siinä heinä-elokuulla se on näillä niin olettaman mukaan valmis 26, eli siinä on vielä puolet kulttuuripääkaupunkivuodesta. Ja toivottavasti mielellään ja ideoidaan myös tämä osalta ja varmaan kaupungin kanssa yhdessä, että monennäköistä sinne halutaan ja toivotaan, että voisi sitten kulttuuripääkaupungin vuonna järjestää siellä muutakin kuin urheilukulttuuria, eli jalkapallomatseja ja muuta. Mutta suuret kiitokset, Tomi Kaismo, kun lähdit keskustelemaan tästä aika kiinnostavasta suurhankkeesta, eli OTC-stadionista, mutta sitten vielä erityisemmin tästä varsinaisesta toiminnasta ja sitten myöskin näistä erilaisista hyväntekeväisyys, yhteinen hyvä asioista, missä monessa olet mukana. Jäähän odottamaan, että minkälainen siitä kokonaisuudesta tulee ja miten nämä eri joukkueet menestyy sitten eri lajeissa. Näin me tehdään näitä kaikkien eteen töitä. Joo, ihmettelen, mistä se aika löytyy, mutta sehän on meikäläisen murhe. No aika pitkiä päiviä saa tehdä, mutta kiva tehdä.